No niin, tervetuloa kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä ja nyt on koittanut se päivä, kun tulee se muuttohomma. Eli tänään siirretään kaikki meidän kamat uudelle valtaukselle, myyvään kullat, ostetaan valtaus, käyvään tankkaamassa ja tälleen. Niin kuin näette, täällä on hetkinen, joku kone päällä. Oho. Ja pumppukin huutaa näköjään täällä. Tää saa mutta pumppu, eikö? Joo, pumppu lippailla. Eli nyt niinku tää on kasannu itse kaikki tavarit, mitä lähettää viemään. Ja sit tuolla on kaivinkoneet sun muut. Elikkäs. Sen pitemmittä puhetta ruvetaan muuttamaan. Tänään tulee niinku tosi mielenkiintoinen jakso. Ihan vaan sen takia, että nähdään se uusi valtaus. Ja sitten ensi jaksoon tehdään semmonen homma, että ruvetaan laittamaan nämä kamat sinne järjestykseen. Ja varmaan kaivettaa muutama koe-erä ja sitten kultaakin siinä samalla. Nyt eletään niinku jännittäviä aikoja tämän sarjan suhteen. Tämä on niinku iso askel meille kaikille. Noin, sinne vaan kamat kyytä, sitten vähän laitetaan johtoja. Niinku tavoite on vielä kahdella kurmalla kaikki. Tuo johto nyt pois tuota vähäksi aikaa. Viedään kaksi kuormaa tänään. Ja sitten niinku molemmilla kerralla saahan kyyttiin niinku tuonne vetokoukkuunkin tavaraa sitten. Joo, nyt vaan nämä tältä äkkiä. Nuin tuonne ja nämäkin täältä. Ensimmäinen kuorma tämmönen pientä vaaraa vielä eka kuormalla ja sitten pitää muistaa tuossa jossain kohdassa myös käydä kaupassa. Niinku pitää minun ostaa noita näitä just näitä lisäjuttuja vähän enemmän ja sitten pitää ostaa varmaan tuo suodatinki tuohon toiseen. Niin semmoista. Siinä alkaa olla jo iso läjä tavaraa vielä mahtuu tänne. Pakko saada mahtumaan. Noin, hyvä. Nämäkin letkut täältä vaan kyyti. Nyt on mukaan nämä sitten pystyy tällä eikä tipuu. Jo näette, että peli on vähän pukinen näiden osalta. Ei niinku mene tuolle järkevästi tuonne mitenkään. Näyttää tosi tyhmältä. Mutta sillä nyt ei voi mitään. Näitä oli kolme näitä johtoja. Oho. Nyt en vaan toivo, että nuo ei tipu tosta minnekään. Jos tippuu, niin sitä osetta uudet vaan. Sen verran tuota rahaakin kertynyt, niin varaa ostella. Nämä jätetään viimeiseksi, niin nuo tankataan täyteen sitten. Ja nämä vielä, jos saahan kyyti, niin voi olla tyytyväinen. Ja niin kuin sankkojakin sitten vien. Vien vaan osaan sinne, ei kaikkea todellakaan tarvita. No niin, joko on kaikki siinä? No saahan pari sankkoa tonne kyyttiin. Antaa olla. Nyt lähdetään ylälle, otetaan tosta vaikka se tankkeri kyyttiin ja no niin, tippu ensimmäinen, no antaa olla. Ne pysyy kyyvissä mitä pysyy, sitä loput ostetaan kaupasta tai kerätään tuota tien varresta. Joo, täällä on mukavasti rivissä kaikki. Kuusta saahan kyyttiin tuo tankkeri, ekana käymään se tankkaamassa samalla. Noin, hyvin pakitettiin siihen ja nyt ensimmäinen niinku päämäärä on sulattamo. Käydään sulattamassa tuo 15,5 kiloa kultaa. Sitä ajetaan pankkiin myyvään ne sitä ja ostetaan se valtaus. Ai, kyllä. Nyt te muuten vähän jännittäkin. Miltä se näyttää se uusi paikka? Onko se niinku isompi kuin tuo edellinen vai onko se semmonen tylsä paikka? Siinä nimittäin panostetaan melkein 2 miljoonaa rahaa, niin voin sanoa, että parempi olla niinku hyvä paikka. Muuten varmaan sarja päättyy siihen, jos tämä homma nyt haukkaa tässä nyt paskaan, niin mutta niinku en usko, että se huono on. Se on ihan varmasti huippupaikka. Vähän niinku tuossa reunalla on tuo yksi juttu. Aika näillä tippumista ilmassa oikein roikkuu jännästi. Jaha, sit peli dattaa tässä näin. Nyt pitää muistaa samalla sitten reissulla käydä tankkaamassa tuo tankkeri tuosta myös. Niin saahan taivet polttoaineet sinne. Se on tärkeetä myös. Oi oi, kun heittelehtii tuolta takana. Tämmöstä tänne. Varovasti nyt elää tipuu. Hyvä.
Ja tosissaan ensi jakson sitten laitetaan se tuppi kuntoon ja varmaan kaivetaan sitä jotta testieriä. Nähdään mikä se keskimääräinen grammamäärä per sankko tulee olemaan. Ja niin kuin on se mikä jännittää, niin jos se on kilo, niin sitten voi sanoa, että ollaan Roope. Roope sitä ollaan. Roope Ankka. No niin. Tänne näin. Ensimmäinen etappi ja paljon saahan kultaa, varmaan jotain. Okei. Rahanahan tuo jotain 500 tonnia varmaan. Niin meidän pitää ottaa semmonen pikkulaina sitten. Ja pitää muistaa sille ottaa se laina, että meille tulee 100 tonnia ylimääräistä vielä. Nyt tähän alkuun kuitenkin tulee näitä kuluja olemaan jonkun verran. On hyvä olla sitten ylimääräistä, kun pankki vie lainasta ensimmäisen erään, niin sitä ei olla miinuksen puolella sen takia. Okei. Puuta painetta lähtee pois tuo lokki. Lokki taivaalta tippu sinne noin. Ja nytten sitten. Tämä on iso paikka tämä. Ai. Nyt se tapahtuu. Ensimmäinen homma. 600 tonnia. Oho! Meillähän on melkein rahat tuohon nytten jo. Niinku tuohon valtaukseen. Se maksoi 1,8, joo. Ja nytten sitten luonssit. Nyt matiikka käyttöön. 1,4 tarvittaan. Niinku tämä määrä suunnilleen tarvittaan siihen, että on rahaa. Otetaan 300 tonnin lainen, jos saadaan tästä. Noin. Ja sitten otetaan tänne vaikka 30 päivää. Se ottaa 11 tonnia per päivä. Joo. Se on siinä. Eikö nyt piti ostaa se valtaus vielä? Joo. Näin. Vai. Ai, kyllä. Mutta niin kuin nyt näette, tässä on niin kuin yksi laite per parseli. Haluaisi maksaa upgrade 50 tonnia. Otetaan sekin saman tien sitä. Entäs toinen? No tuota ei vielä tarvii. Eli nyt tänne saa kaksi laitetta. Esimerkkinä kaivinkonne ja porakonne vietyä. Sitten totakin pystyy laajentamaan, kun tarvittaan uusia koneita. Hyvä homma. Sitten seuraava etappi. Käydään tankilla nopeasti. Ja nyt muuten kohta nähdään se homma sitten. Miltä se näyttää? Eli kehu oli, kun kaivinkone siirretään tuolla vika keikalla sitten ja työntekijätkin siirretään samalla tavalla se toiseen paikkaan. En oo niinku mitään unohtanut. Noin, siitä laitetaan tankki täyteen. Pari tonnia ei tunnu missään, ollaan miljonääri. Tai no ei olla enää. Kohta ollaan kyllä. Autokki tankattaan täyteen ja nytten. Lähetään valtaukselle, laittakää silmät kiinni. Nimittäin nyt on se hetki, mitä kaikki on oottanut. Sinne lähdetään suunnistamaan tässä. Niin se oli tänne päin se paikka. Ihan se sulattama ohi sinne mutkan taakse. Ja pitää muistaa käydä tuolla kaupassakin sitten lopussa. Mä se nyt ihan pakko käydä, mutta olisi hyvä käydä samalla. Nyt on kartta auki. Tämä on se juttu. Eikö tuo on se old mine, joo. Eli sillä yli, okei. Tänne on sentään kunnon tie tehty. Huomaa, että niinku... Okei, täällä on tie suljettu sitten. Pitikin sanoa tosta... Että on niinku asfaltin saman tien loppu tie keske. Joo. Nyt malttakeen vaan. Kohta ollaan perillä pojat ja tytöt. Tällä takapenkille. Vaikka nyt tässä takapenkkiä ookkaan, niin... Nyt katsotaan karttaa. Ollaan... Eikö? Ja tuolla on se siltä vasta. Okei, meillä on tosi pitkä matka tänne ainakin. Niin siitä pientä miinusta, mutta se nyt ei niin iso homma ole, jos pari minuuttia on pitempi matka. On kuitenkin sen verran tuottosapakka. Nyt tulee tämä silta, joo. Sillan pää täällä. Vai mitä sanotte? Sillan pää. Onkohan sillä alla kokkelia vai? Nyt käännetään se vasemmalle. On kyllä aika metässä.
Huhhuh. Täällä varmaan jossain sitten oottaa niinku alastoman tytöt tuolla valtauksella ottaa vastaan uuden isänä sille. Kun on semmonen kartano sillä oottaa meitä. Ja naiset oot bikinissä niinku tarjoilee samppania uudelle omistajalle. Aika kova homma. Tulee näkö joku vesilähde tai niinku suihkulähde, suihkuputous, vesiputous, blää blää blää. Ai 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 ai, saamari se nyt osuu, nyt jäätiin kiinni tähän. Päästiin irti, hyvää. Nyt on vähän malttia pelli, tämä onkaan niinku vaarallinen tie. Ja niinku autokin meinaa hyytyä tänne. Joo, tänään tulee tosiaan sitten pitkä jakso, niinku varmaan huomaatte. Eka keikka ja on mennyt jo jakso puoleen väliin normaalista. Hetkinen. Okei. Okay. No nyt, siellä oli niinku tuossa kärryssä vaan kiinni vähän, pukiitti jotenkin. No niin, onko täällä mäen takana valtaus jo? Vähän siltä näyttää, että aukee tämä paikka. No ei sentään vielä. On kyllä aika metässä. No nyt ollaan jossain kylässä. Katsotaanpa karttaa. Okei, se on nui kaukana. Huhhuh. Eli seuraavasta oikealle kylästä. Joo. On kyllä mehtää löytyy tämä valtaus. Tietenkin kun mitä kauempana on, niin sitä parempihan se sitten on. Ui, mikään lampi. Voisi totta kai vaan lohtaa onkin vasta joku ilta. Johonkin jakson käymään tuolla kalassa sitten. Vaikka niinku käytetään kultakoukkua, kultakellaa käytetään ja ollaan niin itse varmoja. Kultahampatkin pitäisi hommata tässä. Ja ihan sama olisi tuo tankkikin laittaa täyskullaksi. Kullattaan tuokin samalla. No niin, nyt aukii näkymä. Joo, täällä se on. Oi, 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 sitä välistä. Onpa muuten aika... aika pieni paikka, jos niinku miettii. Niinku näette, se valtasolu on tämä keltaisella merkitty täällä. Täällä. Mikäs tämä on? Tämä on varmaan se tier kolmosen paikka tässä. Onko? Joo, tämä on tier kolmosen paikka. Oho. Miltä näyttää tämä paikka sitten itsessään? Missä on meillä vesilähde? No se on tuolla keskellä jossa täällä. Hetkinen. Täällä kuuluu V-ääntä ainakin täällä. Eikö joo tässä, tämmönen pikku lätäkkö. Joo, tästä vetää läpi. Tähän. Okei. Viiän ne kamat tähän, koska... niinku tiedätte, vesi lähtee viereen pitää nuo kamat kantaa. Niin äkkiä heitetään kamat kyyvistä, sitten lähdetään hakemaan toinen lasti ja... näin. Toivon mukaan viimeistä kertaa ollaan siellä paskakaivoksella sitten. Ei tarvi sinne enää mennä. Se oli... tässä se kohta, joo. Lyymään tämä tankkeri tänne sivummalle. Näin. Siihen parkkiin ja sitten kamat vaan tähän viereen. Ne voi sitten ensi jakson niinku laitetaan... käytetään jakso ensimmäinen osio... tähän setupin laittoon. Laitetaan nätti setuppi tänne. Nyt en, niin kuin, ei oo mitään järkeä laittamaan, kun ei kaiveta tänne. Kaivinkonnea saa sitten siirrettyä, kun... tätä tabletin kautta. Ja varmaan niin kuin, voi tulta teiltän kautta jo siirtää tänne, katsotaanpa kohta. Jos vois kerralla siirtää, on paljon aika paljon johtoja ainakin. Johtohommia. Tulee oikein iso pino. Tämä paikka on kyllä tämmönen pieni ja näppärä. Toivon mukaan täällä on tosi paljon kultaa sitten. Tämä on sen verran pieni, että tämän kaivaa aika nopeasti. Tämä voi olla aika syvää sitten, en sitä tiedä. Miten syvää tämä on, niinku... jos tämä on niinku tehty sillä tavalla, että se pitää niinku sen puskutraktorin kanssa tämä tyhjentä koko alue, ei kaivinkoneen kanssa. Kaivinkoneen kanssa ei hirveän syvälle edes pääse tässä pelissä. Tässä on semmonen ura, että... voisi sitten traktorin kanssa niinku puskea ne soraat eteenpäin, joo. Niin ensimmäinen lasti on siinä. Iso pino. Ja nyt sitten teltalle. Ai, on tämä kyllä... näyttää maasto ainakin hyvältä. Kyllä. Hyvä, kun on tasainen tuo pohja tuolla. Ai ei sinne! Niinku tasainen on, niin sitä on helppo sitten niinku... ruveta kehittämään, miten niinku sen kaivaa.
Tai niinku täällä on se tiede kolmonen täällä sitten, eli miten se nyt homma toimii? Aika huonolta näyttää, kyllä se on tunnu ikäväksi viemään. Joo, teltalle sitten. Siinä on meitä nukkumapaikkakin, niin se voidaan nukkua halutessamme ja... Täällä varmaan on vaskoolit, joo. Ja löytyy läppäri, elikkä sinun transportti pitää avata, eikö nui avata tuosta. Toivin koneen. Joo, 1500. Nyt sitten käydään kaatamassa, tuliko se tänne. No siellähän se meidän rakas kaivinkone on, hyvä. Ja nyt sitten siirretään työntekijät tonne toiseen valtaukseen. Eikö ne on jo täällä valaamia? Tämä painvalle assi, eikö empty, mitä ihmettä? Oho. Siis mitä? Tämä kaivaa nyt kaivinkoneella täällä. Noin. Ja tämä sitten... Ei kaivaa millään, koska meillä täällä on niinku laitteita vielä, okei. No. Ei voi mitään. Nyt toivon mukaan unohtanut mittaa, että se nyt lähdetään sitten tonne takaisinpäin kylälle. Tulee niinku pitkä ajomatka taas. Nyt niinku olisi idea mennä tälleen leikkaamatta. Tämmönen raakana muutto YouTube-pelyyvää. Nyt voidaan sitten vähän kovempaa ajaa, kun ei ottaa kärryä tuolla heilumassa takana. Nyt tästä käännyttiin vasemmalle, eikö se niin ollut? Joo. Niin, tietenkin tämän reittiin tottuin, niin se on sitä paljon lyhyempi. Aina niinku eka kertaa se tuntuu tosi pitkältä. Hetkinen, tuonne ei mennä rantaan vaan tänne. Nyt pitää sitten muistaa käydä kaupassa, kun tullaan, jos meillä on tilaa autossa, niin käydään kaupassa samalla. Ja toivon mukaan saa ne laitteet nyt kerrallaan. Jos ei saa, niin sitten otetaan tätä kaupasta uusi tilalle. Niin kuin mitä tarkoittaa hakemaan yhteen kuin 5 tunnin laitetta hirmu matka, jos se voi kaupasta ostaa uuden. Joo. Niinkäs, nyt ollaan vieläkin varmaan oikealla tiellä. Käännös tuonne oikealle, sitten hirmu käännös vasempaan. Mä oon ajaa rallia täällä. Sitten piti kääntyä tänne sillalle. On kyllä nätti paikka tämä ainakin. Ai kaatukki, miten kirkasta vettä tulla on. Voi jumaa suikkasen, tai nyt osuuttaan tuonne puskaan noin. Nyt tulee se silta, mikä on keskieräinen tässä tie on tässä katkennut. Joo. Tämä on vaaran paikka. Joo, just näin, kun pelissä vai että sitten tapahtuu. Tuolla joku kaivinkone tulakki. Jotta oijaa tuolla kaivannut. Onpa muuten kaivinkone jäänyt keskeneräiseksi. Aika tyhmältä näyttää. Katokkee. Onko runko vai jäljelle jäänyt? Aika auvon näköinen. No niin. Ja nytten. Kaikille tuttu tie taas. Ajetaan nopeasti läpi. Tuossa on tuo sulattamo taas. Peli lakittaa kun viimeistä päivää kun latta, kun ajetaan niin nopeasti täällä. No niin, viimeistä kertaa lähdetään nyt tänne päin. Nauttikin tästä maisemasta. Tänne ei tulla enää takaisin ikinä. Jos ei oo niinku... No, en nyt välttämättä luppaa sitä, mutta... Ainakin näin uskosin. En niinku sitten tiedä, kun tuon valtauksen myyvä pois sen, mikä ostettiin. Jos käy huonosti. Mutta niinku mulle tuota valtausta suositeltiin kommenteissa ja itse siihen päädyin, niin se varmaan on hyvä paikka. Voi olla niinku hintalaatusuhteeltaan paras grammossa tuo painvalle sitten. Ai ai taas. Tämä auto on niinku... Pitäis saada jostain kunnon auto tänne. Tämmönen iso... Korkea maastuli tänne, eikä tämmöstä lavaa paskaa. Tällä tee yhtään mitään, kun tämä ei kulekaan ja... Mä syö polttoainetta niin jumalattomasti ensinnäkin. Sitten on tämmönen vanha ruostainen pohja on ihan ruostunut tässä. Tässä vie huoltoon varmaan tämäkin. Joo, täällä ollaan viimeistä kertaa. Nauttikee nytten tästä rumaasta näkymästä. Tuo rumaa vesitorni tuolla, sitten tuo rumaa kaupunki tuolla. Ja tommonen kuollu haamukylää.
täällä ei ole niinku meillä ei ole täällä enää yhtään mitään. Paitsi nämä kamaat täällä, mitä tarvittaan nytten, okei. Elikkäs. Vesipumput on ensimmäisenä kyytiin lyötävä. Tiedätte varmaan minkä takia. Ilman noita ei tule kultaakaan. Laitetaan tuolle tuo on sit tämä. Näin, ja tämä käy vaan ostamassa sitten varmaan joskus. Tehdään vaikka tämmönen temppu, että heitetään se tonne alas. Tämä on niinku ihan paska tämä kone. Nui, mene sinne. Hei hei. Noita saa kaupasta noita. Ja varsinkin voidaan kaivaa ensimmäinen erä ilman tuota. Ja sitten tarvittaa nämä täältä. Kerrykannut on tärkeää lyödä kyyttiin. Niillä saadaan tankattua nuo meidän laitteet, mitä nyt pitäisi kaivaa tuolla asemalla taas. Huoltsikalla siis. No. Joo. Ja sitten sankkoja. Tuonne väliin. Ainakin tarvittaa 5 sankkoa tähän alkuun. Sitten voi jäädä johonkin muuhun jaksoon, joka on vaan ostamassa muutama niitä. Noin, sinne väliin vaan nätisti. Noin se pyssyy siinä pystyssä. 4 sankko. Siinä nätisti ja 5 siitä. Laitetaan vielä 6 sankko. Noin, laitetaan tuonne väliin ja sitten nämä on tärkeä saada kyytiin nytten. Ilman noita varmaan ensi jaksosta ei tule yhtään mitään, tai no tulisan siitä kyllä, kun meillä on tankki täynnä, mutta mä oon ihan hyvä ottaa mukaan. Täällä niinku saa tankattua ne pikkukonneet sitten sitä valtauksilta aina. Tuli näppärästi vielä. Nyt oli vaan niin paljon sankkoa, kun menee tänne. Nämä on niin kalliita kaupassa. Oliko se $5 per sankko, niin ei passaa niinku jättää tänne muille sitten niitä. Tänne varmaan tulee joku uusi vuokralainen sitten tänne hommiin. Onnea vaan sille, joka tänne tulee. On muuten... On surkea paikka tämä, vaikka olikin niinku alkuun ihan hyvä, niin... Ei jatkaan, kyllä tämä paikka menee. No niin, nytten. Lähdetään auttamaan se mobiile fastplantti vai mikä se onkaan. Otetaan tuossa kyyt ja ajetaan ihan täysiä sinne ja jakso päättyy siihen sitten. Ei varmaan mikään mielenkiintoinen jakso silleen, mutta... Onpa nyt tehty tämä muutto alta pois. Ja niin kuin se luppas on nyt pietty, mikä on tärkeää, kun lupasin, että... Viikon loppuun tai tämän viikon alkuun, niin nyt on maanantai. Muutto on tehty, lupaus on pidetty, tosi hyvä homma. Ei tarvi niinku sitä murehtia, että on huijannut teitä. Tein sen mitä niinku lupasin. Ja nytten tämä homma näyttää siltä, että käydään tankilla. Ajetaan täysiä sinne valtaukselle, sitten ensi jakso alkuun käydään kaupalla. Niin kun meillä on tyhjä lava, niin voidaan ostaa muutama sankko sieltä ja sitten se otetaan se keltainen laite. Öljyn suurin, eikö se vesisuurtin tarvittaan. Mitähän muuta, pari semmoista liitintää, lisää pittuutta saadaan johtoihin sillä tavalla. Ja no, muuta en varmaan tarvikaan, no peräkärryn voi ostaa haluaa. Mutta sekin turha tässä vaiheessa enää peliä. Ei tee yhtään mitään silläkään. Joo. Ja nyt tämmöllä on 100 000 rahaa, niin jakso kaivettaa johonkin kohtaan, sitten saadaan se porakone, millä päästään testaamaan sitä kultasuonta sitten, mistä se löytyykään. Se on niinku hyvä laite tulla varmasti. Jos sen verran pieni tuo alue, niin se on helppo porata, kun se on tasainen vielä. Tosi niinku nopea ja helppo porata se alue tasaiseksi niinku. Tai niinku koeporata, ne ei nyt tasaisesti mene mitenkään, mutta ymmärrätte kyllä. Ja voidaan alkuun kaivaa sitä läheltä, niin ei sitten mene se pilalle se juttu, sitten kun ollaan kaivittu mistä sattuu.
No niin, huoltoasema. Tänne vaan ja... Nyt tankataan sitten nuo jerrykanut, mitä pystytään osuuttaan noihin. Ensimmäinen. Tänne menee parikymmentä litraa noin. Yksi sankkokin tippuu tuosta kyyvistä. Huono homma. Tuolla on kolmas. Ja tuolla on yksi lähellä. Tämä on nyt vähän niinku huono homma, kun tukittaa tämä homma tässä vähän. No, sankot yrittää lähteä pakkoon täällä. Joo, olokkaat. No mä nyt riittää. Tämä homma muuten leviää tämä kuorma tähän maahan. Sinne vain nyt ajetaan nopeasti sen paikalle. No kaksi sankkoa jäi siihen. Otetaan ne joskus kyytiin sitten myöhemmin. Ei ole nyt niin tärkeitä nuo sankot. Niitä saa aina uusia, kun vielä muovisia on, niin... Niitä saa joka kaupasta varmaan. Niin, nytten sitten. Hirmun vauhtia perille ja mennään nukkumaan siihen loppuun, niin saadaan sitten uusi päivä. Ei perhana! Se on nyt. Nyt ollaan tässä kiinni sitten, joo. Eipä ollakaan. Oli pieni kolari muuten tuossa jo lähellä. Eikä hyvä, että nuo kamat ollaan kiinni tuolle lavalle, ettei ne lähde lentoon. Mä oon sattunut muuten keräämään kaikki tuota maasta pois. No niin, nytten sitten yritetään suunnistaa perille ilman... ilman ohjeita. Nyt sen pitäisi niinku onnistua tämän homman. Elikkäs tänne, sillä alta. Ja minnekäs sitten, varmaan suoraan, kun ei tätä muualle pääse. Niin suoraan nyt tästä vähän pomppusta tietenkin täällä. Näin tätä kuusien välistä pujotellaan. Nyt tullaan tähän sillan päälle sitten. Elää lähde hallusta nytte. Hyvä. Ja nyt tuli käännös vasempaan päin, jyrkkä käännös. Sitten tuli kylän kohdalta oikeille ja ollaan perillä. Eli tämä on ollutkaan niin pitkä matka. Tähän kun tottuu, niin tämä on tosi lyhyt. Ja nyt huomaatte, jakso aikana työntekijät on tehnyt 50 grammaa kultaa meille. Se on hyvä määrä. Ja vielä niinku kaksi työntekijää puuttuu tuolta kaivokselta. Niin kyllä kuulostaa hyvältä. Kuulostaa ja vaikuttaa hyvältä tämä homma. No niin, muuten menikö mä ohi jo? Eikö en, täällä on se kylä nyt vastassa. Joo, näkyy talojen katot tuolta ja... Nyt tähän varovasti on sen verran pomppusta. Hyvin meni siitä näin. Mitä just vetäis tätä... Täältä vetäis veet. Niinku toimiskohan sitten se homma? En tiiä. Aiku... Taas niinku mielenkiintoista kokeilla, mutta... Ei kyllä mitään järkeä ole, ihan tuolla on helikopteri tuonne tippunut. Mä että semmonen, ihan ruosteinen kopteriraato. No niin, nyt ollaan perillä. Tuon nyppylän jälkeen, kaikki muistaa jo. Sieltä se aukki, ai, kultaa, märkää kultaa, unelmat on täyttynyt taas. Täällä ollaan. Kiitos vaan kaikille. Oli tosi niinku mukava tämä muuttohomma. Vielä kerran, tässä on meidän oma rakas valtaus. Kaivinkone on tuolla allalla. Näin. Nyt mä jätän itse laittamaan nämä loput tänne. Näissä ei oikeastaan mitään nähtävää, niin... Hyvä, että mä koneet tähän jonkin lähelle. Kaivetan tästä reunasta muutama sankko ja... Sitten... Nähdään ensi jaksoon. Laitetaan situppi kuntoon ja... Nautitaan tästä... Raikkaasta tuoksusta, mikä täällä nyt on. Otetaan kuvaa. Noin. Kiitos kaikille. Nähdään huomenna. Se on morjens.